Holopainen, Parson Hussari, Terrierit ry. Toskalla ja Markolla aika 47.17. Ei ratavirheitä. Sijoitus tässä kohtaa 14. Midiradalla startti 131. Espanjan vesikone Arva. Henna Lappi. Valmistautuu 132. Hilari 133. Mäkäräinen. Ja Massiradalla rataa suorittaa paraikaa joukko numero 218 Asupiina Mäntsälästä ja Bodekole L. Midiradalle lähdössä 21 Tyyne ja Mari Lehtimäki, Rauman käyttö ja seura Koiraan. Valmistautumaan 54 Rudi, 55 Mistri. Aika erikoinen ratkaisu oli L:ltä kyllä.